kysymys, edustaja Mäkelä Jani. Arvoisa puhemies, pian 100 vuotta täyttävä Suomi on itsenäisyytensä velkaa sotiemme veteraaneille. Heistä huolehtiminen loppuun asti on velvollisuutemme ja kunniatehtävämme. Hallitus on lähtenyt toimiin heidän tilanteensa parantamiseksi jo hallitusohjelman kirjauksen tasolla, jossa veteraaneille ja sotainvalideille luvataan lisää varoja. Nyt kuitenkin julkisuudessa on liikkunut tietoja, joiden mukaan jopa useampi kuin 100 veteraania olisi jäänyt viime vuonna ilman hakemaansa kuntoutusta. Syyksi kerrotaan määrärahojen niukkuus suhteessa kuntoutuksen kustannuksiin. Tämä asia tulee korjata mahdollisimman pian, olipa sen syy mikä tahansa. Kysynkin hallitukselta, onko tämä ongelma tiedostettu ja millaisia toimenpiteitä sen korjaamiseksi on käynnistetty tai aiotaan käynnistää ja millä aikataululla? Aiheellinen kysymys. Hyvä. Veli Rehula. Rouva puhemies, kiitos palautteesta tänäänkin. Näitä palautteita tulee eri puolilta Suomea erilaisista kunnista. Ensinnäkin se, mitä on jo tehty, on, että nämä veteraanien kuntoutusrahat niin kotipalveluihin kuin kuntoutukseenkin jaetaan 4 kertaa vuodessa. Ne jaetaan veteraanien lukumäärän mukaan ja jokainen kunta saa siis lähtökohtaisesti saman määrän. Jos on tilanteita, missä jää käyttämättä, niitäkin esimerkkejä kuntia on, jotka esimerkiksi tekee kotipalvelua, tekee laitoskuntoutusta edullisemmin kuin muut. Jos jää käyttämättä, rahat palautuvat valtiolle, on uudelleenjakoja. Esimerkiksi tänä vuonna vielä 2 kertaa jaetaan näitä kuntoutusrahoja. Ja kolmas näkökulma on se, että mitä pitää tehdä, taas kerran muistuttaa ja laittaa kuntiin paimenviestiä siitä, että jokainen veteraani, niin on eduskunta päättänyt, tulee kuntoutuksensa saada, ja tämä ei ole ollut, tai ei ole enää viime vuosina ollut rahasta kiinni, vaan tässä on ollut vähän muita ongelmia. Tämä kysymys on tässä vaiheessa loppuun käsitelty.